kun pöydässään juo viiniään pois niin kuin tätä. Hyvä. Tää on ihan mahtavaa. Joo, joo. Me tultiin tänne sisään, niin tuolla oli ryhmä keppien kanssa tuossa sisääntulossa. Niin mä ensiksi ajattelin siihen, että meillä tulee joku esitys. Ja sitten se olikin teidän niin kuin tämmönen työpaikka hyvinvoinnin, niin kuin, siis ihan fantastinen asia. 10 points. Vedet vaiennet. Ota semmonen biisi kuin Tuulet tyyntyneen. Oma rakkain päin, että lähdin tai jäin, olet mielessä. Tässä tulee vaan niin kuin mieleen nyt laulun sanat, että kun aivojen voiman näen hedelmää luovan.